Päivänä toivomme, kerrataan vielä, äsken tuossa jo luettiin, että kerrataan tuolla on jälleen nostettu, se on välittömästi valmiina. Ei iske. Ei iske? Ei iske. Mikäs siinä ei iske? Ei tiedä mikä tässä nyt mättää. Mutta eihän hirveän kauan ole vielä ehtinyt. No riittävästi on ollut aikaa kalalla ottaa. Niin että nyt ei syö. Ei tunnu syövä, ei. Osaatko sanoa mikä on syynä? Että... Todennäköisesti tämä kylmä vesi on mennyt jään läpi nyt. Niin. Happirikasta vesi ei ota. Niin justi. No toivotahan, että sieltä jotakin nousisi. Eiköhän se siitä vielä tänä päivänä. No toivotaan näin. On sillä ainakin aikaa. Niin. Ei ikinä ollut näin hiljaista ja taas on. Mikäs siitä nyt niin hiljaiseksi teki? Pitäis kysyä tuolta jäänolta, että mikä? Niin, et ei ole vielä yhtäkään näykkäsyäkään. Tältä porukalta ilmeisesti ei. Joo. No toivotahan, että se lähtisi. No siinä mielessä nämä kaikki ihmiset. Niin, että se tulee, jos se on tullakseen. Eli se on sama kuin itsellä on joskus huomannut kalastais, että jos ei se heti ala niin ei se tuukkaa. Ei pidä lannistua. Niin. Laista ala. Näinhän se on. Ja se toki tämän alun jälkeen se yleensä vähän hiljenee. Niin just. Täältäkö se voittajakala löytyy sitten johonkin vähän? Toivottavasti. Niin. Hiljastako? Ei oo kukaan saanut vielä. Joo. Yleensä tässä vaiheessa on kyllä noussut. Vain minuutilla. Joo. Se on Suomen mestari. Niin on Suomen mestari. Mutta ei tässä lajissa. Ai tässä lajissa. Mihdäs lajissa oot Suomen mestari? Morrikisossa. Niin justi. Viime viikonlopulta. No mutta jos se tarttuisi tähänkin. No ei tunnu mitään tarttuva. Hyvin hiljasta. Ei yhtään mitään. Eikö kala syö? Hiljaasta. Hiljasta ei käytössä lupaa saanut vielä mitään. Joo, ja tää nyt tulee ensimmäistä. Ei ainakaan oo pärjättyä kuullut. Justi. No jos se siitä lähtisi. Toivotaan.
Mitä sä luulet, että mikä on vikana, ettei kalaa lähde tulemaan? Tässä on tuuria 90% ja taitoa 10%. Niin. Mä luulen, että taito on nyt kateeksi kyllä. Ei tiedä. Joo. Ei tiedä, se on vaan joskus se ottaa, joskus ei. Joo. Siellä on pyydyttä. Anna olla vaan pohjassa. Se voi olla kuinka kauankin siellä. Ei sitten tule. Ai niin. Lohi voi ottaa kiinni, vaikka se on ollut siellä. Siis syötti kauan paikallaansa, niin se tulee siihen. Ahventa pitää koko ajan vähän yrittää narrata sillä pienellä liikkeellä eräiksi. Eikö tuu kala? Ei. Niin, meinas saada risku jo pohjasta, niin kyllähän kun fleksi taittuu, niin siinä tulee sokki päälle. Niin, että nytkö tuli kala. Mutta kävi niin, että siellä oli vaan risku. Siellä oli sykettä nostava risku. Se on hyvä. Harjoittella. Se on. Vaatii. Juu. On kukaan saanut tuolla vielä? Ei oo. Nyt on ollut hiljasta. Onko tänne muistettu niitä kaloja kuitenkin laittaa? Oo, niitä on laitettu. Mä ei oo vaan mennyt väärään lampeen. Se on siinä Laurolassa kaikki. Ei ottanut. Meinasko? Oli liian aikainen vastaisku. Mä taisi hierosta kiveä vaan. Niin kantalaan. Meinaatko sä voittaa tänä vuonna taas? Tänä vuonna taas. Se on ollut se tunne koko ajan. Joo. Tätä se on huipulla. Muistakaa katsojat, että tänäkään vuonna kukaan ei välttämättä saanut yhtään kalaa. Muistakaa, tänäkään vuonna. Pari vuotta sitten sai vielä, mutta no, itellä se on vartti, niin se on mitään muuta kuin ottaa tuosta hörpön ja sen jälkeen pistää mynnin palaamaan, niin se on lohi kiinni. No ei, voihan se vielä sieltä tulla. Kyllä se on näillä näppäimillä. Niin. No tuliko yhtään kalaa? Tuli kalaa. Eli mitäs tuli? Mulla on pari särkiä ja pari lahtaa. No niin, sillä voi päästä jo sijoituksille. Sijoitus on viimeinen. No niin, hyvä.